on Moonlight Power. Ja tänään mä kerron teille muutaman faktan musta. Joo, pidemmittä puheitta mä kerron ne nyt. Ja Mutta mä teen Lilin kanssa FaceTimessa. Joo. Okei, eka fakta on se, että mä olen direktioner, eli mä valitan 1D:tä. Sitten toinen on, että mun YouTube-kanava on Moonlight Power. Teen ne. Seuraava on, että mä tykkään piirtää. Kaikkia kiinnosti. No hyvä, että matki. Sitten läksyjä. Kiinnostaa paljon. Tää Laikannut Petsi on mun lempipetsi ja kaikkia kiinnosti tämä tieto ihan hirveästi. Joo. Mutta siinä oli muutama fakta musta. Ja mun latauspäivä on siis keskiviikkoisin. Eli mä lataan mun videot keskiviikkoisin tälle kanavalle. Ja kiitos Lounarelpeäs, kun mä pääsin tälle kanavalle. Mutta joo. Heippa! Nähdään ensi keskiviikkona.